No niin, eli siinä olisi uudet vastamaalatut vanteet ja uudet renkaat siinä päällä. Nää nyt täällä odottaa varastossa sen aikaa, kunnes auto on valmiina. Ei viittaa laittaa keskinen rasee autoon, ettei tuu mitään jälkiä heti. Ja napsitaan nyt näihin nämä keskiökupit kiinni. Noihinkin kun sais vähän uusia tarroja. Osa niistä on vähän kulunut pois.